Kenenkäs tyttö ja tämä poika on? Juu, ei mitään asiaa tänne eikä minnekään muuallekaan. Nämä ovat yksityisjuhlat. Joo, siitä vaan portaat alas. Juu, 3 porosta kerrallaan saa mennä. Ei, olipas siinä erikoinen tyyppi. Oiva, kuuntele. Mä olen kirjoittanut presidentille puheen ja mä oon vähän epävarma tämän alun suhteen. No, annapa kuulua. Okei. Arvoisa herra tasavallan syntymäpäiväsankari. Täten haluaisimme tehdä tiettäväksi nöyrimmän myötätuntomia syvän kaikki osapuolet huomioon ottavan onnentunteen Jupiter-tapahtuman johdosta kooperatiivisessa hengessä.